Tervetuloa Mikkelin Jukurien joulutarinan pariin. Tätä joulutarinaa kertovat ne heimolaiset, joiden tarina jatkuu muuten varmasti ensi kaudellakin Mikkelissä. Hyvää joulua! Se on seuraavan luukun aika. Tarina ei kun jatkuu. Katotaan mitä nyt tapahtuu. Ongelmat kuitenkin jatkuivat. Pukki huomaa ison työmaan ikioman edustalla, joka estää hänen kulkemistaan tietä pitkin. Mitä ihmettä, huutaa Pukki nähdessään Gnu-antiloopin lentävän kohti piippua. Hyppää sarville, minä vien sinut perille, tokaisee Gnu.